Ja tervehdystapahtuman toisen päivän aamuna on tapana ollut jakaa tervehdystapahtumapalkinto, joka luovutetaan vuosittain merkittävästä sosiaali- ja terveysalan innovaatios-, tutkimus- ja kehittämistyön tuloksesta, sellaisista tuloksista, jotka ovat hyödynnettävissä kohtuullisen vaivattomasti ja laaja-alaisesti suomalaisen sosiaali- ja terveydenhuollossa, riippumatta siitä, että missä itse kukin käytännössä työskentelee. Tänä vuonna tämä terveysosuuspalkintoon hakemuksia tuli yhteensä 19 kappaletta, ja kuten tavallista, hakemukset kohdistuvat hyvin monentyyppisiin toimintoihin, ja niitä on tavattoman vaikea palkintoraadilla asettaa paremmuusjärjestykseen johtuen siitä, että ne olivat hyvin monimuotoisia, laaja-alaisia ja eivät välttämättä niin kuin yhteismitallisia, koska tässä oli vain kysymys yleisestä sarjasta, ei millään tavalla erikseen määritellystä ja rajatusta sarjasta. Tämän näiden hakemusten tekoalustana hyödynnettiin nyt toista kertaa Innokylää, joka on osoittautunut erittäin toimivaksi alustaksi ja konseptiksi ja tavaksi levittää sosiaali- ja terveysalan käytännöllisiä innovaatioita vaivattomasti ympäri Suomen. Palkintoraati käytti näitä hakemuksia arvioidessaan keskeisenä kriteereinä hakemusten innovatiivisuutta tai hankkeiden innovatiivisuutta ja luovuutta, toimivuutta ja vaikuttavuutta, asiakaslähtöisyyttä, hyödynnettävyyttä ja yleistettävyyttä ja ehdotuksen laatua. Ja luonnollisesti näiden hakemusten käsittelyssä otettiin vahvasti huomioon tämän vuoden teema Ihminen ensin, tavoitteena toimivat ja kestävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Alkukarsintojen jälkeen tähän loppuarviointiin finalisteiksi valittiin 8 ehdokasta, joista palkintoraati hyvin kriittisen arvioinnin kautta päätti palkita 2 ehdokasta. Ja yleisöäänestyksen tuloksena palkitaan 1 ehdokas. Tämän vuoden terveysosuuspalkinnon saa nuorten hyvinvointikertomus. Palkinnon arvo on 3000 euroa. Ja tämän hankkeen toteuttajana on Helsingin kaupungin tietokeskus ja Helsingin kaupungin nuorisoasiain keskus. Nuorten hyvinvointikertomus edustaa modernia sähköistä kehittämistä, jolla vastataan lakisääteiseen tehtävään ja tuetaan kunnallista päätöksentekoa. Se vahvistaa kunnallista tietojohtamista ja sivusto kokoaa tietoa teemoittain, on helposti lähestyttävä ja löydettävä, visuaalisesti mielenkiintoinen ja sisältää laajentamismahdollisuuksia muihin teemoihin. Kohderyhmä nuoret on aidosti otettu mukaan kehittämään ja nuorten oma ääni kuuluu tässä toteutuksessa. Ja tämä vastaa hyvin terveysosuus 2015 teemaan Ihmisen ääni. Palkintoa tulevat hakemaan Stina Högnabba Helsingin kaupungin tietokeskuksesta ja Pirjo Mattila Helsingin kaupungin nuorisoasian keskuksesta. Olkaa hyvät. Luen tämän palkintoadressin. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on myöntänyt Helsingin kaupungin tietokeskuksen ja Helsingin kaupungin nuorisoasian keskuksen nuorten hyvinvointikertomustoimintamallille vuoden 2015 terveysosuuspalkinnon Jyväskylässä 7. toukokuuta 2015. Juhani Eskola pääjohtaja, Markku Pekurinen johtaja. Toisen palkinnon arvoltaan 1000 euroa saa Oulun seudun muistiyhdistys muistoksi musiikiksi toimintamallista. Toimintamalli on osoittautunut käytännössä toimivaksi ja iloa tuottavaksi. Tuotosten työstämiseen
käyttökelpoiseen muotoon sillä tavalla, kun se on nyt tuossa toimintamallissa toteutettu, on selkeästi uusi innovaatio, joka on palkitsemisen arvoinen. Mallin hyödyntäminen on tehty helpoksi. Se soveltuu sekä ammattilaisten että vapaaehtoisten käyttöön. Toimintamalli on aidosti osallistava ja ihmistä arvostava. Toimintamallia on mahdollista soveltaa ja käyttää monenlaisissa tilanteissa. Ja se edustaa modernia otetta perinteiseen asiaan. Palkintoa tulevat hakemaan Maaret Meriläinen ja Minna Kangas Oulun seudun muistiyhdistyksestä. Luen adressin, joka arvattavasti tekstiltä on jossakin määrin samankaltainen kuin edellinen. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on myöntänyt Oulun seudun muistiyhdistyksen muistoista musiikiksi toimintamallille vuoden 2015 terveyspalkinnon Jyväskylässä 7. toukokuuta 2015. Juhani Eskola pääjohtaja, Markku Pekurinen johtaja. Lisäksi tässä tapahtumassa palkitaan yleisön suosikki. Luonnollisesti nämä kaksi palkittua ovat yleisön suosikkia, mutta tällä kertaa aivan ylivertaiseksi tässä kilpailussa yleisön näkökulmasta muodostui yksi ehdokas. Ääniä Innokylän kautta tälle tuli kaiken kaikkiaan 5300 kappaletta, joka on reilusti enemmän kuin viime vuonna, ja lähes puolet, eli 2387 ja ehkä puoli ääntä sai tämän yleisöäänestyksen voittaja, joka on nimeltään tämän aika lailla painavaa tekstiä Untuvainen ryhmä raskaana oleville äideille, jonka on kehittynyt Kaarina Perhepalvelut, ja palkinnon tulevat hakemaan Maarit Linnavuori, Tarja Rantanen ja Riikka Okko-Holkke. Olkaa hyvä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos myöntää vuoden 2015 terveyspalkinnon yleisöäänestyksen voittajalle Uutuvainen ryhmä raskaana oleville äidille. Jyväskylä 7. toukokuuta 2015. Juhani Eskola pääjohtaja, Markku Pekurinen johtaja. Ja samalla kun osoitamme kaikille näille myös uudemman kerran uploadit, niin he ovat myös tässä kuvattavan. Olkaa hyvä. Nyt voitte vapaasti kuvata näitä voittajia. Joo, tässä nyt väistämättä tulee mieleen se, että jo nyt kun tässä on lavalla tavattoman paljon naisenergiaa, niin missä nämä miespuoliset sosiaali- ja terveydenhuollon innovaattorit oikein mahtaa luurata, että onko tämä toimiala tulevaisuudessa todellakin naisten käsissä. Taitaa se kyllä olla, kun ajattelee nyt näitä palkittuja ja sitten myös vaikka valtiovallassa tätä sosiaali- ja terveydenhuollon ministeriötason johtoa, niin se on naisten käsissä ja se varmasti on hyvä asia, kun olen jotenkin ymmärtänyt, että erityisesti yritykset, kun haluaa saada jotakin aikaiseksi, niin mieluummin palkkaa naisia kuin miehiä. Kiitoksia voittajille ja onnea ja menestystä myös tulevissa innovaatioissa. Ja me odottamaan, mitä ensi vuonna tai seuraavana vuonna tuotte tähän kilpailuun mukaan. Terveyssos-palkinto on haettavissa myös ensi vuonna sosiaali- ja terveysalan tutkimus-, kehittämis- ja kokeiluhankkeiden tuloksena syntynyttä
laajasti hyödynnettävistä innovaatioista, siis sellaisista kehittämistutkimustoiminnan tuloksista, joita arvellaan, että niitä voidaan käyttää kohtuullisen vaivattomasti ympäri Suomea suomalaisen sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämisessä. Ensi vuoden terveyssos-palkinto jaetaan Seinäjoella, jossa pidetään seuraava terveyssos-tapahtuma, ja tämän tapahtuman isäntien edustajien pyydän nyt lavalle Seinäjoen sosiaali- ja terveyslautakunnan varapuheenjohtaja Raimo Mäki-Jaskarin ja Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin kuntayhtymän johtajan Jaakko Pihlajamäen. Olkaa hyvä. Kiitoksia ja huomenta vaan kaikille. Todella mukava nähdä, että näin paljon on tullut porukkaa ihan aamusta. Tosiaankin ensimmäistä kertaa ensi vuonna tapahtuma järjestetään Seinäjoella. Seinäjoki on Etelä-Pohjanmaan maakunnan keskus. Etelä-Pohjanmaalla on asukkaita 194 000, Seinäjoella 61 000, Suomen 17 suurin kaupunki, kehittyvä yli 1000 asukasta suurin piirtein vuodessa muuttoliikettä Seinäjoen suuntaan. Etelä-Pohjanmaa on ruokamaakunta, ja sen tietenkin suurin tuottaja ja näkyvin on tietenkin Atria, joka sijaitsee Seinäjoella. Seinäjoki on liikuntakaupunki. Näkyvimmät liikunnan näkymät, tapahtumat ja osaamiset näkyvät jalkapallossa, jossa SJK pelaa korkeimmalla sarjatasolla, pesäpallossa, mailajussit, ja sitten salibändissä, jossa Seinän peliveljet voittivat tänä vuonna Suomen mestaruuden. Onko täällä jyväskyläläisiä paikalla? Etelä-Pohjanmaa on myös kulttuurimaakunta, ja Seinäjoki on kulttuurikaupunki. Ne tapahtumat, mitkä Seinäjoella kesällä tapahtuvat, ovat tietysti maassa hyvin tunnettuja. Eli kesä alkaa kesäkuussa provinssirokilla, jatkuu tangomarkkinoilla ja vauhtiajoilla. Lisäksi meidän kulttuuriin kuuluu Etelä-Pohjanmaalla hyvin vahva teatteriperinne, ja siitä meidän maineikas teatterimme, eli Seinäjoen kaupungin teatteri, on niin kuin ehkä paras esimerkki. Voitti tänä vuonna Suomen paras teatteri arvosanan. Eli meillä niin kuin tapahtuu, ja mä toivon, että mahdollisimman moni pääsee tutustumaan ensi vuonna. Ja me yritämme tehdä, emme pääse tietenkään jyväskyläläisten tasolle näissä puitteissa, mutta pyrimme tekemään sinne hyvän ohjelman. Tervetuloa Seinäjoelle. Ja hyvät ystävät, myös sairaanhoitopiiri, Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri toivottaa teidät lämpimästi tervetulleiksi Seinäjoelle. Kiitokset jyväskyläläisille, nämä on ollut hyvät päivät ainakin tähän asti, ja varmaan tämä toinen päivä menee yhtä hyvin kuin eilinen. Raimo sanoi tuossa, että ei me pärjätä puitteissa, ei varmaan puitteissa pärjätä, mutta koitetaan ohjelmalla sitten lyödä paremmaksi. Se on pohjala-asuutta. Seinäjoki on myös sairaalakaupunki. Meillä on perinteisesti ollut hyvin vahvasti sairaaloita. Seinäjoen keskussairaalan juuret on Vaasan lääninsairaalassa, joka on Suomen toiseksi vanhin sairaala. Täytämme 250 vuotta tässä parin vuoden kuluttua. Meillä on myös sosiaalipuoli ollut vahva. Muun muassa Eskoon keskuslaitos, tämmöinen erityistason sosiaalitoimen toimija. Että siinä mielessä tämä terveyssosiaalitapahtuma sopii hyvin myös Seinäjoelle. Tehdään hyvät juhlat ensi vuonna. Tervetuloa. Kiitoksia. Kuinka moni on käynyt Seinäjoella? Kuinka moni on yöpynyt Seinäjoella? No niin, kuinka moni aikoo yöpyä siellä ensi vuoden terveyssos-tapahtumassa? Hetkinen, nyt meni vähän huonosti. Nyt varmaan olisi pitäisi joku tällainen uusi aamujumppa tehdä, että no, jos ei aio yöpyä siellä, niin kuinka moni aikoo osallistua ensi vuonna Seinäjoen terveyssos-tapahtumaan? Hyvä. No, meillä on kaikilla aikaa tässä valmistautua vuosi, ja sitten meillä on kaikilla aikaa vuosi asettaa kovia paineita näille herroille ja heidän johtamille organisaatioille, Seinäjoen kaupungille ja Etelä-Pohjanmaa sairaanhoitopiirille. Uskon, että
nyt tämän Jyväskylän kokemusten perusteella, kun niin kuin he itsekin mainitsivat, heillä on aika kovia paineita ensi vuoden tapahtuman suhteen, niin he tekevät parhaansa sen suhteen, että ensi vuonna meillä on Seinäjoella vielä enemmän väkeä ja tapahtuma on vielä monipuolisempi ja se on vielä kiinnostavampi ja antoisampi kuin tämän vuoden tapahtuma jo tähän mennessä on ollut. Siis kalentereihin laittakaa toukokuun alkupuoli. Ei tarvitse ihan sitä loppupuolta varata, mutta toukokuun alkupuoli, kun pidätte kalentereissa, niin se riittää tässä vaiheessa.